No niin, ja oikein hyvää iltaa ja tervetuloa taas kontenttikatsaukseen. Ja meikäläinen, no ei nyt pahin hiki tästä on lähtenyt pois, mutta pientä punotusta saattaa olla näkyvissä, koska tulin just se tuolta ulkoota ja siellä oli kyllä juman kautta, että oli kyllä lunta tullut siellä. En kyllä tykkää yhtä lumessa taipumisesta, mutta sieltäkin selvitti onneksi enää niin kylmä, vaikka niitä kuulemma Pekka Pouta sanoi, että ne -30 pakkasta saattaa palata, mutta toivottavasti ei. Joka tapauksessa, onko meillä tänään yhtään sen lämpimämpää kontenttia täällä itse Ultimate Teamin puolella? Täällä ei näköjään ole mitään kummempaa täällä Itopic-tveessä. Tänään saa Daily Play Completionistin täytämistä, saa 83x3 ja 86x2, eli saa sitten siitä totyyn lisää paketteja. Ja ei näytä olevan sitten mitään muuta. Ja onko meillä uusia evoluutioita? Eilen tuli uusi evoluutio, joka oli omalla tavalla ihan mielenkiintoinen, mutta vähän kaikumitti kyllä, että se potentiaali vietiin aika paljon pois siitä. Eli tämä fast forward, mikä mun mielestä on aika päheä, siis että saa näitä ihan älyttömän pienikokonaisuuslappuja nostettu ylöspäin. Mä oon tykännyt näistä tosi paljon, koska se tuo tosi paljon mahdollisuutta nostaa niin kuin suosikkipelaaja ylöspäin. Mutta se ongelma tässä on se, että nämä statsi restrictionit on niin tiukat, että tämä oikeastaan niin kuin limittaisi melkein kaikki mielenkiintoiset valinnat kokonaan pois, mitä olisi voinut valita. Joten joo, vähän niin kuin turhaa loppujen lopuksi sitten oli. Ja ei näytä ole täällä mitään muita sitten olevan. Joten meillä jää sitten SBC, ja hei, me aletaan lähestymään pikkuhiljaa 100 säästettyä pakettia, ja siellä on... Mitähän siellä on? Siellä on 47 kappaletta, taisi olla 81x2 paketteja, ja loput on sitten niin kuin isoja paketteja, eli 85x2 ja pakempia, eli isoja paketteja saadaan sitten totyyn, ja totyynä tulee sitten back openingia, ja jos joku ei ole vielä sitten kanavaa tilannut ja silleen, niin kannattaa tehdä tässä kohtaa, ettei sitten missaa meidän super extra vakansa toty back openingia, toisi tässä on vielä aikaa kyllä vielä sinne lisää niitä paketteja saada. Näköjään tullut 86+, base, triple threat or UEFA Hero Player pick vaatii yhden squadin pelkästään ja vaatii pelkästään 86 squadin, joten tämmösen mä voisin jopa tehdäkin. Tämmöseen meikäläisellä on ehkä jopa fodderiakin. Ehkä niin kuin just vähän niheesti kyllä on, kun ei noita paketteja tule avattua. Katsotaan, heitetään ekaksi näitä kultalappuja ja mietitään sitten, mitä muuta me sinne oikein heitetään. Ja kyllä tästä ainakin yksi saadaan ainakin tehtyä, kyllä mä näin väittää siinä. Ja tää ei kyllä tommosena riitä, joten katsotaan mitä muuta me voidaan täältä heittää. Me voidaan heittää, no periaatteessa Beckhamilla mä en kyllä mitään tee sillä. Xabi Alonsolla sillä mä en tee alkaa yhtään mitään. Ja ne mä tullaan otakollakaan vaikka sinne mitään tee, vaikka olisikas just informi, niin vähän niin kuin ehkä ikävä tämmönen heittää, mutta Xabi Alonso, en usko, että menee vielä tohon, menisikö sitten tällä näin, ei vielä tälläkään, eikä tälläkään, ja anteeksi, mulla muuten taitaa olla peli näyttää lukkoon lujalla tällä hetkellä, että laitetaan vähän pienemmälle, toivottavasti en hajottanut kenenkään korvia tässä videon alkuvaiheella, ja muuten ei ketä tämmöisen aikaa, jotainko mä heittää tämän lautakin tänne, tälleen, no ihan sama, for the content, katsotaan siellä kun nippastuu vielä tosta noin, no ei näköjään, mutta for the content, 289 siinä menee, ei ole mikään value, mutta siis totyn aikana ne mun paketit mitä siellä on, niin mun klubi tulee siis se duplikaattien määrä, mua pelottaa se on yhteen, että mihin ihmeeseen mä saan tungettua kaikki duplikaatit mitä sen aikana tulee, joten nyt voi hövelisti heittää tätä kammaa ihan miten haluaa, ja mennään tsiikaamaan saman tien, että mitä sitten tämmöiset oikein tulee. Täältä voisi joku kiva lappu tulla. En tiedä, joku niistä UCL Heroista. UCL Schneider olisi kiva, sitä mä haluaisin testata. Aina meillä joku kiva. Sieltä tulee 2 UCL Heroa, mutta ei kyllä yhtäkään kivaa. Ja sitten tulee Brulin, mikä on ihan statselta hyvä, mutta kyllä me tää Rosicki tästä otetaan ihan vaan, koska sillä on tuo hieno Dortmund-pinssi tossa noin. Ja siis vitsi, nää hero-laput olisi kyllä tosi päheen näköisen, jos heittää siihen Foodchamps evoluutioon, että saa se Foodchamps punaisen noihin hero-lappuihin, voisi olla oikeasti tosi päheen näköinen, jos jonkun ison tommosen lapun saisi. Katsotaan vielä, että tekisinkö mä videon lopulla yhden tommosen, jos mä avaisin ne 8-30 tänään, mitä tulee, tai yhden semmosen, tai jotain tämmöstä, koska mua houkuttelisi tuolta saada joku kiva uusi hero, joten katsotaan videon lopussa vielä uudestaan sitä, mutta mennään nyt katsoa, mitä muuta kontenttia meillä on. Daily Gold Upgradeit löytyy, kuten tavallisesti kannattaa ne tehdä, 83x10 löytyy, Daily Bronzet ja Silverit kannattaa nekin tehdä. Ja onko meillä tänään mitään pelaaja SBC:tä? Onhan meillä on Danny Welbeck, vanha kunnon vanha FIFA Beast.
High high work rated meikäläiselle ei kyllä saman tien, siis saman tien sanon, että ei tämmöiselle, koska meikäläinen ei vaan millään osaa pelata high high work rated strikkakeilla. Mä en niin kuin, ei meikäläisen pelitapaan kyllä toimi millään. Mutta tupla neljän tähän, 91 pace, 88 shooting, 89 dribbling, 80 physical, 83 passing löytyy, hyvä sprint speed löytyy, vähän heikompi kiihtyvyys, shooting, todella kliinisen näköinen, siis kaikki on avainstatsit on todella hyvät, passing, sitä kaikki kyllä ihan jees, kurve 72 pelkästään, joten en ehkä suosittele finesseä tällä vetämään, dribbling, agility balance on vähän niin ja näin, vähän on kyllä, ei ehkä ihan optimaali, mutta ball control 95, eli pallo pitäisi pysyä jalassa ihan hyvin, kompusykeä löytyy, physical ihan ok, mutta playstyleissa on sitten chip shot, power shot, rapid plus, technical ja quick step, eli vaikka tuolla on aika kankea toi dribbling, niin kuin tässä statseissa, niin näillä playstyleillä tästä tulee kyllä oikeasti tosi niin kuin hyvän tuntunen pallon kanssa, ja ihan vaan senkin takia, että pelkästään sillä moffilla, mikä mun jengissä on, niin silläkin on, se on joku niin kuin 190 senttinen tyyli ja se on aika heikko dribbling, mutta silloin pelkästään niin kuin quickstep plus, niin se tuntuu tosi niin kuin kettikalta pelkästään sen avulla, vaikka sitä nyt ei varsinaisesti niin kuin itse tuohon kettikyyteen auta tai tälleen, mutta nämä niin kuin, mun mielestä nämä kaikki, mitä tässä on niin kuin just tämä quickstep, technical, rapid, first touch ja press prove, niin nämä kaikki niin kuin auttaa ihan älyttömästi siihen pelaan liikkumiseen ja animaatioihin, joten mä voisin kuvitella, että oikeasti liikkuu aika pehmeästi. Mutta niin kuin, tavallisesti jos viime pelissä tämä SPC olisi tullut, niin mä olisin sanonut saman tien, että tämä on niin kuin ehkä cool lappu ihan vaan sillä retro-faktorilla, mutta nyt playstylien kanssa mä sanoisin, että tämä voi oikeasti olla jopa ihan hyvä SPC, että en lähde tästä niin kuin kauheasti mitään negatiivista sanomaan. Ja onko meillä sitten mitään muuta? Mä niin tosiaan unohdin tuon Welbeckin hinnan kattoon, mutta mennäänpäs takaisin siihen Welbeckiin. Täältä ei mitään muuta kontentiedokkojaan ollut, mutta Welbeck vaatii 2 quadia, 83 ja 85, eli jos valioliiga jengi ei rokkaa ja he puuttuu strikeri, niin mikspä ei anta Welbeckille mahdollisuutta, mutta mä käyn tässä kohtaa katsoa, mitä mä teen tässä näin, että me saatais vielä yksi toi UCL Hero Pick tehtyä. Ja tosiaan mä tein 83, että mä tajusin, että sehän ei tähän tule ollenkaan tähän mun näkyvään, joten mä ajattelin, että mä avaan vaikka tämän 85x3 tästä. Musta tuntuu, että me saadaan tästä backskamaa, että me saadaan toi uusi tehtyä. Yksi paketti voidaan kyllä sacrificeata ja täältä tulee vanha kunnon vanha pop. Ja se on vielä tupla walkout, joten ei ainakaan mitään hätää siinä, että ja se tuli vielä Enderman päälle. Joten eiköhän me tällä kyllä se UCL saada tehty, ja se tuli vielä vanha kunnon Lidl. Eli tuosta tuli aika lailla toi trio noista walkout-pelaajista, mitkä on niin kuin joka ikisessä paketissa kummittelemassa. Musta tuntuu, että toi on niinku se pyhä kolmikko, mikä siellä aina on siellä joka ikisessä paketissa. Mutta joo, me saadaan tänne nyt heitettyä Silva, Rožicki, Endler. Tässä itse asiassa on ihan kunnolla takamaa näköjään ylikin. Mulla ei kyllä tuo pienempää hälyttömästi. Musta tuntuu, että tämä pitäisi riittää ehkä mahdollisesti. Mulla on kyllä nyt kolikoita, että mä voin ostaa niitä kasinalusia ja tämmösiäkin. Mutta tässä nyt ollaan kyllä vähän kituuteltu kyllä nämä viimeajat niin näiden SPC:iden kanssa. Ihan vain just sen takia, että mä haluan hilloa mahdollisimman paljon niitä pakettia sinne Team of the Yearin. Ja itse asiassa aika hyvin on kyllä onnistunutkin siinä paljon paremmin kuin aikaisempina vuosina. Mutta joo, kyllähän me täältä selvitään. Ja saisiko tuossa nippaa tuoton kasinalusen vielä? No, eipä saanut. No, eipä se nyt haittaa. 488 heittää, että he 186, ei mikään maailman valuein, mutta hei, for the content taas. Ja come on, anna joku hyvä. Mä haluan sen Schneiderin, mä haluan sen Ramirezin. Ramirez olisi niin kuin maailman täydellisin mun jengi tällä hetkellä. Mitä ikinä muita siellä onkaan, ja Turea, sitä mä en ole ikinä päässyt testaamaan, sitä mä haluaisin testata. Ja joku Kinola. Mitä muita, olisiko siellä jotain muita vasempia hyökkäjiä ollut tai tämmöisiä, mutta no, mennään katsomaan, tuskin sieltä kuitenkaan mitä hyvää tulee, joten avataan se tästä näin, ja joo. Rudi Möller, ei siis mitenkään tämäkään, niin mikä mä olen huono, mutta tässä kohtaa, siis miten tämäkin vielä näin kallis, alright. Ei niin mitenkään huono lappu oikeasti, mutta tässä kohtaa niin en usko, että kyllä kenenkään jengi on mikään vahvistus, vaikka no, playstyle löytyy aika paljon ihan mielenkiintoinen.
mutta joo. Hei, jos te saitte jotain hyvää, niin kommentoikaa ihmeessä. Mutta mennään katsomaan tuolta Welbeckin lappua tuota Footbeatin puolelta. Mutta joo, siis kommentoikaa ehdottomasti, mitä te saitte. Ja hei, tänään muuten mulle tuli mielenkiintoinen video. Mä tein videon siitä, että kuinka paljon mä tienaan mun YouTube-videoilla. Se on aika yleisesti kiinnostava aihe monen mielestä. Niin jos on niin kun, mietityttänyt joskus, niin nyt olisi sitä mahdollisuus saada tietää sekin. Mutta 86 plus Space Triple Red or UEFA Hero Player Pick saanut 81% tykkäyksiä, enimmittely yhtään 80 000 hintaa, en usko, että mitenkään kenenkään budjettia kaataa tämmöistä tehdä. Danny Welbeck, saman hintainen, saanut 58% tykkäyksiä, 42% dislikea, vähän 50-50 vastaanotto suunnilleen. Mutta tota, joo, ja eilen tuli tosiaan Ashley Cole, mä en tästä viittynyt video tehdä, koska no, ikonit on aikaisemminkin tullut tähän peliin, se ei ole mitenkään uusi lappu, eikä sillä muutakaan mitään muuta kontenttia sen videoon, niin musta tuntuu, että mä en olisi niinku kauhean kunnollista videoa siitä saanut tehtyä. Mutta vähän ylihintainenhan toi kyllä on, 656 000, niin mun mielestä se oli jotain 500 000 luokkaa marketissa toi Ashley Cole, ja mikä on mun mielestä vähän höykömi, koska mä olisin sinänsä halunnut tehdä tämän, koska tämä näyttää ihan kivalta lapulta, mutta tohon hintaan niin mä en tiedä tuon, kun mä tekee sen, paitsi sitten totyn aikaan, jos mä en ole vieläkään saanut siinä kohtaa mitään hyvää laitopakkia, niin musta tuntuu, että tää tulee sitten hyvä FODDA-dumppi, mihin voi sitten heittää kaikkea ylimääräistä, mitä on tullut. Ja uudet pelaajat, eilen tuli tosiaan mini-release, missä ei mitään kauhean mielenkiintoisia pelaajia ollut, Diaby voi kyllä ihan biisti olla jompikumpi näistä lapuista, mutta Telles ja Isko, niin ei kyllä mitään maailman ihmeellisimpiä lappuja loppujen lopuksi ole. Mutta katsotaan tätä uutta Danny Welbeckia, eli saanut tuosta 76, niin 23 lisää pacea, 15 lisää shootingia, 13 lisää passing, 13 lisää dribblingia, 6 lisää defendingia, 9 lisää fysikaalia, eli ihan mukavat boostit kyllä saanut. Ja tosiaan tupla 4 tähän hi-hi on, ja tuskin tämä mikään metalappu on, mutta tämä menee siihen kastiin, että vanhemmat FIFA-pelaajat todennäköisesti tykkää käyttää tätä ihan vaan sen retro-jutun takia, että se on Welbeck, ja sitten sen lisäksi, että tämä on ihan hauska lappu voi olla. Welbeckihän tunnetaan kyllä pitkiltä ajoilta jo täältä takapäin, takavuosilta pitkään ollut mukana, ja nämä Welbeckin siis nämä laput ei ollut niinku ihan sillä niinku Walcott-tasolla tai mitä näitä muita Beast, Ibagboja ja Aubameyangeja, vanhoja Aubameyangeja ja kaikki nämä vanhat FIFA-biestit, siis mitä niitä on ihan älyttömästi, kaikki kyllä tietää ja muistaa näitä. Ei ollut ihan ehkä niiden levelillä, mutta kuitenkin kuuluu niihin siihen Cheap Beast-kategoriaan. Ja oli kyllä semmoinen vanha budjettistrekki, mitä tuli vanhoissa peleissä käytettyä tosi usein. Ja tosiaan nyt niin toi vuosien jälkeen niin ei kyllä kauhean paljon Welbeckia näkynyt, mutta ihan cool, että tämä nyt tämmöisen lapun on saanut. Ja tällähän näköjään saisi Controlled Lengthin, mikä voisi tehdä tästä ihan mielenkiintoisen. Musta tuntuu, että Controlledilla tämä tulee olemaan ehkä aika huono just sen takia, että se ei ole oikeastaan nopea kiihtymä, eikä se ole oikeastaan nopea suorassa linjassakaan. Mutta eniten äänestetty, että täällä on Enkine kuitenkin ja Finisher toiseksi eniten ja sitten Hunteri kolmanneksi eniten. Mutta mä ehkä aluksi lähtisin kokeilemaan Marksmanilla, mä olisin niin absoluuttina hullumies, varsinkin jos pelaa jotain vastahyökkäyspalloa tai muutenkin nopeita hyökkäyksiä, niin kyllä toi Controlled Lengthi olisi ehkä vähän hyödyllisempi, mutta tietenkin jos ihan vaan statseja haluaa, niin kyllä se ehkä se Hunteri olisi mahdollisesti, tai sitä pacea hälyttömästi, plus sitten saisi niin kuin, finishingia ja kaikkea muuta, niin olisi tosi jees. Mä en usko, että toi Enkinen. Mä en tiedä näiden playstylien kanssa, että auttaako niinku se näiden dribblingien boostaminen kuinka paljon, että tulisiko siitä kuinka paljon pehmeämpi, mutta kokeilemalla sekin selvii. Mutta summa joku mun mielestä aika cool lappu, mutta tuskin mikään top meta, joten joo, eikä mulla tähän sitten mitään muuta lisättävää ole kuin, että hyvin paljon kiitos katsomisesta, kommentoikaa mitä saitte Hero Pickeistä, ja mennään kyllä sitä alkuun on uutta kontenttia, joten joo, hei hei!